Toinen päivä, uudet kujet. Ei, jatketaan samoilla kujeilla kuin eilen, niin 3 peliä 3 voittoa, niin tähän päivään lähdettiin Hasa ja Mikin kanssa niin Rocky 4 soundtrackilla ja joukko on nyt pidetty tappiin asti kopissa ja on pidetty huoli siitä, että tänään on finaalipäivä, se on paras päivä, niin me ollaan valmiita, niin kuin aina. Iida tässä ykköskenttä. Hei! No niin. 15. Hienoa! Vesa toinen. Joo. Täällä. Rauha! Hasa! Kello 15 miesten finaali. Hienoa. Hei kunnolla, kunnolla! Ei! Siinä vähän jäi jalkoihin. Joo, joo. Joo, ei ollut maalia kohti hätä. Ei oikein oo. Noin! Noin! Easy. Rensy easy. Rauha. Tuomari! Kaveri repii kypärää päästä. Kestopuoli aikaa pelattu 5 minuuttia. Hienoa! Hei! Keskellä! Varo selkä. Joo. Jää. Nähdäänkö teatterikulmassa jätkien? Kiitoksia. Tilanne on hyvä, että 4 peliä 4 voittoa ja niin kun katselee toiseen päähän, niin löytyy Rinteen, Peksiä ja Kontiola, Petriä, mutta
tää on ihan urheilua niin kuin aina, että nimillä ei voita, vaan se on se pelaaminen, mikä ratkaisee. Niin pistetään livevetoon 3-0 meille voittoja ja antaa noille vähän shokkihoitoa, niin ei se ole sen kummoista. Ja panoksia on näissä otteluissa jo selkeästi. Tuomarit, olkaa hyvä. Pelit käyntiin. Tää allekin vielä. Miesten osalta. Anna. Otteluita pelattu 5 minuuttia. Varo! Hyvä. Toinen! Easy. Täällä on! Höpö, mikä jees. Ei mitään. Hei! Jääviä. Jäkin jää. Yrittää. Ei oo, hyvä oli. Vasen! Aika. Pellas keskeltä. Hienoa! Anna vielä! Aimu! Kova! Hieno vitu. Ja näin on otteluaika täynnä. Ihan paperia. Ja kello 13.30 ykköskentällä Sammariston Sudet panosteusiste. Semifinaaliottelu
3-2. Ketä vastaan? Tuohon meillä on Vesaa. Siellä pistiin kovia äijää nippuun ja tiukka peli, hyvä peli, voittava peli. Itelle onnekas maali, se on aina hyvä homma, mutta näillä eväillä finaali vielä ei ole matka loppu. Kiitos. Oletteko te ihan siis paikallisia? Me ollaan Länsi-Tampereen kovia vastustaja ja siellä on kaikilla. Kilpiliima, kilpiliima. Vie viiva! Viiva! Ottelusta pelattu 5 minuuttia. Ai! Ja mökki. Anna vie! Anna vie! Varo, varo, varo! Hyvä! Kato vaan! Mä tuun läpi, mä tuun läpi. Hienoa, me vaan, tilaa! Keskusta liukas, varo! Eli! Varo selkä! Rauha! Allekin jää! Kaupanantauksella Mökkitie. Johan rauhaisa perhetapahtumia. Ei tää niin vakavaa tarvitse olla. Pidä siellä, oikealla haka! Peliaika täynnä. Näin on Hienoa! Ja bronssijoukkueen kapteeni voi tulla ottaa mitalin sisäkaan joukkueelle. Bronssia tänä vuonna Taavila Vesa. Ja seuraavaksi tämän vuoden hopeajoukkueen finaali päättyy siis 4-3 taistelu. Oli hieno ja
Annetaan suuret apuolit hopea joukkueen Tapu. Tapu Kapteenille tulla mitalista jakauden joukkueelle. Ja sitten pyydetään Mökkitien joukkueen voittajajoukkueen kapteenia ja varakapteenia paikalle. Ja arvoisa Reiskahöltsy yleisö 2026. Minulla on ilo ja kunnia luovuttaa voittajapokaali. Ensimmäistä kertaa uusi mestari Reiskahöltsystä, siis vuonna 2026 maailmanmestari Mökkitie! Näin on kaikki saatu sitten yhteen myöten ja voittaa. On varmaan, en mä tiedä. Ei, onneksi olkoon. Onneksi olkoon. Onnea. Onneksi olkoon. Onneksi olkoon. Onneksi olkoon. No niin, onneksi olkoon. Onneksi olkoon. Heemu, mikä mieli jäi turnauksesta? Miten kävi? Klassinen on varmaan, että sanoja ei löydy, mutta tommonen löytyy, että se varmaan nyt kertoo jotain, mutta aika hieno peli oli. 3-0 otettiin Päärynään alkuun ja meillä nousu tehtiin. Ja nousu päättyi 4-3 voittoon ja jokainen pelaaja pelasi älyttömän hyvän ottelun ja nyt otetaan joukkuekuvia ja ilomieli tästä eteenpäin. Oli kiva turnaus, ei sen kummoinen. Kiitos.